Rinne, Engholm, Raitanen, Berglund, Salonen, Lundgren. Miehet lähtevät matkaan. Ja mitä vauhdinpitoa tässä ei ole yltiöpäistä menoa luvassa. Tuomo Salonen, Espoon Borsa, ottaa kärkipaikan. Ja siinä Daniel Lundgren, hänen takanaan Lundgren juoksi eilen esteet. Sitten Raitanen, nyt ei enää siellä heitellä ylävitosia Berglundin kanssa. Raitanen kolmantena, Berglund Jonas Rinteen rinnalla. Rinne siis numero 2. Ja numero 6 on sitten Elmar Engholm. Todella raikas, hyvä kiri eilen. Tämän matkan Suomen mestari on Jonas Rinne. Tuomo Salonen otti Kalevan kisoissa hopeaa. Topi Raitanen ei tätä matkaa siellä juossut, mutta on tällä kaudella osoittanut, että hänellä kulkee kasista ihan periaatteessa mihinkään matkoihin vain Raitanen kolmantena. Ja Salosen johdolla ensimmäinen kierros. 1-0-4. Ja kyttäilyn maku on tässä kilpailussa. Ja siinä ovat muut urheilijat, jotka ovat täällä jo hommansa hoitaneet, ovat kannustamassa näitä juoksijoita. Ja siellä Engholm nousee, hän tulee aivan Topi Raitasen rinnalle. Berglund pysyy edelleen Raitasen takana. Raitanen hieman siinä ohjaa Engholmia kädellään. Salonen on saanut vetää tässä koko ajan. Miten Lundgren vauhdissa kestää ja sitten varsinkin kun se kirivaihe tulee, mitkä ovat hänen mahdollisuutensa. Mutta nyt suomalaisten on siis lyötävä rankasti kiilaa. Kaksoisvoittoa ei missään tapauksessa saa antaa Ruotsille. Peli on tasan ennen tätä lajia. 2 kierrosta jäljellä. Salonen on ollut koko ajan keulilla. Engholm tulee siihen hänen rinnalleen. Pari valjakkoina kaikki. Engholm siirtyy kilpailun kärkeen. Ja samalla Raitanen reagoi tähän. Engholm katselee rinnalleen. Hakee katsellaan kenties Kalle Berglundia ja sieltä tulee Berglund. Tämän matkan Ruotsin mestari, mainio mies tälläkin juoksumatkalla ja ruotsalaiset nyt kaksoisjohdossa. Ja sitten 3 suomalaista, Lundgren viimeisenä. Berglund, Engholm katselevat toisiaan, tarkkailevat miten tulee siellä Raitanen takana ja miten juoksee Jonas Rinne. On tällä hetkellä 4. sijalla. Ja kiriherkkyyttä on löydyttävä. 500 metriä vajaa matkaa jäljellä. 1500 metrin kilpailussa tämä ruotsiottelu viimeinen laji. Lundgren jää, samoin Salonen. Viimeiselle kierrokselle ruotsalaiset kaksoisjohdossa. Engholm, Berglund, rintarinnan Raitasella on löydyttävä vielä kirivaihde. Ja nyt Raitaselta kaivataan sitä vahvaa kiriä. Pystyyköhän nenättämään ruotsalaiset? Vielä ruotsalaiset ikään kuin tulppana siinä. Engholmin kiri oli eilen mahtava. Ruotsalaiset pyörittelevät päätään siinä. Koko ajan katselevat, miten Raitanen siinä takana tulee. Myöskin Joonas Rinne on mukana tässä. Ja takasuoraan. Edelleen ruotsalaiset kaksoisjohdossa. Ikään kuin odotellen, milloin suomalaista isku sieltä irtoaa. Ja sieltä lähtee Topi Raitanen. Hän siirtyy kilpailun kärkeen. Ja Raitanen iskee tiukasti. Engholm ei pysty vastaamaan. Berglund on vielä kannoilla. Joonas Rinne puhaltelee tiukasti Elmar Engholmin kannoilla. Ja on tultava ohi. Raitanen, pystyykö luomaan Berglundin? Berglund lyö vain isompaa silmää. Ja kirikamppailu on uima. Rintarinnan nämä kaverukset tulevat. Ja Raitanen on edellä. Berglund on aivan vieressä. Ja Raitanen ottaa lajivoiton kyllä. Ja sieltä tulee Rinne. Tulee kolmanneksi. Nenättää Engholmia. Borsa on viides. Yes! Suomi voittaa. Yes! Näin sitä pitää. Nyt oli kyllä meininkiä. Hyvä Topi, hieno veto. Hieno veto. Aivan uskomaton kirikamppailu. Berglund ei antanut millään periksi. Topi Raitanen, 1500 metrin voittaja. 13.9 pisteet Suomeen ja maaottelu voitto. Ja tässä vielä lopputulokset.